Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Tervetuloa tänne Espoon Matinkylään, kauppakeskus Ison Omenan naapuriin, tutustumaan 15 kerroksessa sijaitsevaan uniikkiin ja uuteen 4 huonetta ja keittiöasuntoon. Koti sijaitsee vehreällä asuinalueella Matinkylän korkeimmalla kohdalla. Huikeiden näköalojen lisäksi asunto tarjoaa asukkaalleen parhaan mahdollisen sijainnin. Palvelut ovat lähellä, ranta-alueet sijaitsevat kävelyetäisyyden päässä ja hyvät liikenneyhteydet mahdollistavat työ- ja vapaa-ajan matkat pidemmällekin. Taloyhtiössä on poikkeuksellisen kattavat yhteistilat, muun muassa kattokerroksen saunatilat ja kerhohuone sekä talopesula ja kuivaushuone löytyvät alakerrasta. Näitä kenties Espoon parhaita näkymiä on tultava katsomaan paikan päälle. Jos heräsi kysymyksiä tai kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä minuun. Nähdään esittelyssä.